No niin, kello on nytten jo minuutin yli, niin aloitellaan. Riikka, pystytkö sä napsauttamaan noita sisälle sitten, kun varmaan tässä nyt tippuu vielä ihmisiä mukaan. Mutta aloitellaan, meillä on tänään aika tiukka aikataulu. Toivotan teet kaikki lämpimästi tervetulleeksi Toimiva ry:n itse asiassa ihka ensimmäiseen itse järjestämään webinaariin. Meillä on ollut jotain pienimuotoisempaa, mutta me ei olla yhdistyksenä tehty tällaista, itse ollaan aina toisten vieraina oltu. Ja tänään on aiheena, kun ruoka koukuttaa, ja meillä on edustus täällä sekä Ähky-hankkeesta, jossa on Riikka ja Suvi. Tässä on meillä toimivalaisilla kamerat päällä. Ja sitten Pia Sumupuu tuolta Muutosta ilmassa -hankkeesta. Mä ihan lyhyesti käyn kohta esittelen hiukkasen näitä meidän hankkeita. Ja sitten meillä on täällä vielä toimivan edustajana niin meidän viestintäsuunnittelija Jarmo, jonka, jos olette somessa nähnyt mainoksen, niin ne on sitten tätä Jarmon käsialaa. Mun nimi on Sanna Runsala, mä oon toiminnanjohtajana Toimiva ry:ssä ja vedän tuon Riikan kanssa yhdessä niin Ähky-hanketta. Me ollaan jaettu tätä projektipäällikkyyttä. Ja pitemmittä puheitta minä siirryn esittelemään lyhyesti meidän yhdistyksen. Tämähän nyt etenee sillä tavalla, että ensin ihan lyhyesti kerron meidän yhdistyksestä, sen jälkeen otetaan meidän kokemuspuheenvuoro ja sitten Suvi jatkaa ruokariippuvuusaiheesta ja sitten Pia, tiivistänkö elämän sietämisestä. Tällä ohjelmalla mennään. Hei, sitten vielä käytännön asioita. Kamerat ja mikrofonit on kaikilta suljettu, eli saat olla lenkillä tai mikä on sulle hyvä saat maata sohvalla pelkäämättä sitä, että kamera menee itsestään päälle, että ne on semmoisilla asetuksilla. Tästä tulee tallenne, joka on katsottavissa vuoden loppuun asti. Ja jos kun todennäköisesti nousee jotakin kysymyksiä, ajatuksia tässä webinaarin aikana, niin me ollaan varattu aikaa kysymyksille, niin kirjoita niitä tuonne chattiin. Ja sinne voi myös kommentoida ja saa käyttää reaktioita ja muuta, että kaikki palaute on tosi tervetullutta. Mutta sitten tämän lyhyesti toimivan esittely. Noin. Mulla näkyy nyt Suvin naama tuossa, niin Suvi nyökkää, jos näkyy. Näkyykö ihan? Joo, mulla näkyy siinä kyllä muutakin kuin tämä pään jo. Siis siinä sivupalkissa näkyy jotakin. Okei. No sitten mä jaan ton eri tavalla, ei mitään. Okay. Mä jaan ton sitten tuolla näytöllä. Joskus näin käy. Nyt. Hyvä. Elikkä me ollaan Toimiva ry, ollaan tämmöinen riippuvuustyön hankekiihdyttämö, eli hanketyön kautta etsitään keinoja ja menetelmiä riippuvuuksista kärsivien ihmisten ja heidän läheistensä auttamiseksi. Meillä on tällä hetkellä meneillään 4 hanketta, jossa me itse ollaan niin kuin päätoimija. Ja sitten me ollaan yhdessä hankkeessa niin kuin yhteistyökumppanina ja se meidän yhteistyöhanke on sitten seksi- ja pornoriippuvuushanke. Mutta nyt esittelen lyhyesti nämä meidän hankkeet, eli Ähky-hanke, joka tarjoaa tietoa ja tukea ja keinoja hallitsemattomasta syömisestä ja ruokariippuvuudesta toipumiseen. Ja sitten Ähky-hankkeessa niin meillä on ryhmätoimintaa sekä verkkopalvelu hallitsemattomasta syömisestä kärsiville. Eli tämä on niin kuin valtakunnallinen hanke ja toimitaan verkossa. Ja sitten on tällaista niin kuin vertaistukitoimintaa myös. Meidän tarkoitus tai yksi tavoite on lisätä tietoa ja ymmärrystä hallitsemattomasta syömisestä ja ruokariippuvuudesta sekä näiden taustalla vaikuttavista tekijöistä. Ja sitten meillä on tämmöinen Pohjois-Karjalan Siun Soten kanssa yhteistyöhanke nimeltään Tukea syömisen hallintaan. Ja se on vähän niin kuin tämmöisenä Ähky-hankkeen lisänä, mutta se on oma hankkeensa sekin.
Ja siellä järjestetään Siun soten alueella, eli Pohjois-Karjalan alueella, niin vertaistukiryhmiä tästä ähkyn aiheesta kärsiville. Sitten meillä on uusin, meidän kaikista viimeisin hanke, joka saatiin tänä vuonna aloittamaan alkuvuodesta, on Versot-hanke, jonka projektipäällikkönä meidän Suvi toimii, joka kohta puhuu ähkyn tai tätä ruokariippuvuusteemaa. Ja Versot-hanke tarjoaa puolestaan apua ja tukea sosiaali- ja terveysalan ammattilaisille, joilla itsellään tai joiden läheisillä on haitallista päihteiden käyttöä. Ja tässä hanke tarjoaa myöskin verkossa ammatillisesti ohjattuja vertaistukiryhmiä valtakunnallisesti ja sitten on jatkoryhmätoimintaa. Ja tämä Versot-hanke on tosiaan meillä alkanut ja aivan loistavasti onkin alkanut ja jatkuu vielä ainakin nyt 2 vuotta. Eli se on semmoinen, mitä kannattaa käydä tutustumassa ja hakeutua ryhmätoimintaan mukaan. No sitten meillä on PIA-hanke, Muutosta ilmassa-hanke, joka on sitten meidän alueellinen hanke, eli tuolla Kainuussa. Ja siinä on tunne- ja tietoisuustaitoja riippuvuudesta toipumisen tueksi. Eli siellä järjestetään ryhmätoimintaa riippuvuuksista kärsiville ja heidän läheisilleen. Tässä lyhykäisyydessään, mitä tällä hetkellä Toimiva ry tekee. Ja sitten mennään tähän itse webinaarin sisältöön. Ja me aloitetaan tämä nyt kokemuspuheenvuorolla ihan siitäkin syystä, että halutaan tuoda nimenomaan tästä ongelmasta kärsivien ihmisten ääni esille. Ja tässä on yhden meidän toiminnassa mukana olevan tarina. Tämä on noin 10 minuuttia. Nyt jännitys, onnistuuko tässä, miten jakaminen. Nyt. Laita vielä se äänenjako meille päälle. Pieni tärkeä täppä. Anteeksi, tämä on aina vaikka kuinka harjoittelee, niin sitten aina jotain tulee. Mutta tässä ehtii vielä viimeiset tulee mukaan, niin ei. Mahtavaa. Otan tässä tämän oman kamerani nyt pois, niin se ei tuossa. Noin. Ja kelaa sen alku jo. Hyvä. Hei, olen ruokariippuvainen. Mun pääasialliset syömisen ongelmat on runsaasti sokeria ja rasvaa sisältävät tuotteet. Mun varhaisemmat muistikuvat sokeririippuvuudesta on ala-asteikäisenä. Mä varastin rahaa isäpuolen autosta karkkia varten. Mä olin kiltti tyttö ja mun oman tunnon tuskat oli aivan valtavat. Mutta se sokeririippuvuus oli suurempi. Samanikäisenä varastin myös rahaa peleihin. Lapsuuden perheessä äiti laihdutteli usein ja kommentoi, tai puhui, että vatsa on liian iso. Myös se herkkujen syöminen, hän teki siitä jotenkin tämmöistä jännittävää ja myös salattua. Varhaislapsuudessa mun isä oli perheessä mukana ja hän on alkoholisti. Ja nuorena ja semmoisen nuoren aikuisena mä ajattelin, että mä en tule koskaan mistään riippuvaiseksi. Että se oli mulle semmoinen vahva päätös ja mä en esimerkiksi koskaan aloittanut kahvijuontia. Tosin mä nyt en tykkää siitä maustakaan, mutta ajattelin, että näin niin kuin vanhemmista ihmisistä, kuinka riippuvaisia he on kahvista, niin ajattelin, että mä en edes kahvia rupea juomaan. Juurisyyt mun syömisen ongelmiin on lapsuuden traumaattiset kokemukset, sitten hoitamattomat neuroepätyypillisyydet, eli olen vahvasti sitä mieltä, että mulla on ADD ja ADHD ja olen myös autismin kirjolla. Mä syön suurimmaksi osaksi herkkuja siksi, että mä haluan helpottaa vaikeita tunteita. Esimerkiksi turvattomuutta, yksinäisyyttä,
myös semmoista jonkinlaista levottomuutta ja myös sitä vireystilan. Sanna, laitatko sun mikin päälle? Minä vahingossa mykistin sinut, anteeksi. Et ei kuulunut ääntä. Siis mielestäni en koskenut yhtään mihinkään. Kiitos. Mistä kohti putositte? Laitapa 10 sekuntia taaksepäin. Se olin siis minä, anteeksi. Täällä Sinä? hyvä, kun sinä Okei. saat toimimaan, niin minä täällä painelin, anteeksi. No ei hätää. Jos nytkö? Sanna, pitääkö se täppä käydä laittaa nyt taas uudestaan? Ei, kun tämä ei jotenkin liiku, mäkään en kuule. Levottomuutta ja myös sitä vireystilan hallintaa. Myös semmoinen tyhjyys, pelko, häpeä ja ahdistus on syitä, miksi syön herkkuja. Herkut tuo mulle ajoittain semmoista vahvaa mielihyvätunnetta. Ja vaikka se ei aina sitä tuokkaan, niin silti sitä hakee niistä herkuista ja odottaa, että jos sitä nyt tulisi taas. Syöminen on mulle myös semmoinen kuormittumisen purkukeino. Toisaalta myös syöminen on tapa ja tottumus, että esimerkiksi jos mä menen johonkin kauppaan, mistä mä oon joskus ostanut jonkun herkun, niin sit mä muistan sen, kun mä oon menossa sinne ja sit mun tekee mieli heti ostaa ja mä etsin sitä herkkua, mitä mä oon joskus sieltä ostanut ja syönyt. Ja sen takia pyrin siihen, että en niitä uutuuksia ollenkaan osta enkä syö, koska sitten siitä jää taas semmoinen tarve ostaa uudelleen ja uudelleen. Julkisesta terveydenhoidosta en ole saanut oikeastaan lähes niin kuin mitään apua, että enemmän se on näitä neuvoja, että miksi et syö porkkanaa, miksi syöt suklaata, tai yksi psykiatri jopa sanoi mulle, että lopeta se suklaan syöminen, kai sä haluat olla hengissä, kun sun lapsi menee naimisiin. Hirveätä mitätöintiä ja vähättelyä, mikä saa kyllä ihan kauhean olon aikaiseksi, että tulee taas että ei tule kuulluksi. Monasti terveydenhuollon ja yhteiskunnan ajatus ylipainoisista ihmisistä on, että ne on tyhmiä ja laiskoja. Että syömisen ongelmia ei niinku tunnisteta oikeina ongelmina, vaan on kyse tyhmyydestä tai laiskuudesta. Ja se on ihan valtavan loukkaavaa ja se ei vie toipumista millään tavalla eteenpäin, sellainen ajattelu. Aikuisiässä sieltä 20-30 ajoilta niin mä koin, että syöminen ikään kuin oli hallinnassa. Sen takia, että paino oli suurin piirtein hallinnassa, vaikka siellä oli niitä jatkuvia painon nousuja ja painon pudotuksia, mutta mä sain kuitenkin, tykkäsin liikkua tosi paljon, niin ikään kuin paino oli hallinnassa, niin sitten se syöminenkin mukaan oli hallinnassa. Sitten mulle tuli elämän muutos. Mä tulin totaaliyksinhuoltajaksi ja siinä raskauden takia niin mun semmoinen nivelsairaus paheni ja jäin kovien kipujen kanssa ikään kuin kodin vangiksi. Silloin lohduin tuojaksi tuli suklaa ja muut herkut. Siitä seurasi pitkä, todella masentava elämänvaihe ja oikeastaan sitten kun pääsin terapiaan ja löysin ruoka- ja riippuvuushankkeen, niin toipuminen alkoi hitaasti, mutta kuitenkin toipumista kohti. Kipujen kanssa eläminen on todella paljon vaikuttaa elämänlaatuun. Et myös
niin kun leikkauksen avulla, kun pääsin kivuista eroon, niin sitten oli vasta niin kun se toipuminen vasta pääsi vähän vauhdikkaammin eteenpäin. Yksi päätekijä toipumisessa on mun mielestä se, että lopettaa sen laihduttamisen, jatkuvan laihduttamisen ja laihdutusajattelun. Se ei ole todellakaan helppoa ja se ajattelu palaa tosi salakavalasti takaisin, kun sitä vähiten odottaa. Myös se, että uskaltaa pysähtyä niiden tunteiden äärelle ja miettiä sitä, että mikä saa mut nyt tarttumaan tähän herkkuun tai ruokaan, tai että mikä se on se tunne. Se on tosi pelottavaa lähteä niitä miettimään ja sieltä voi niin kuin mieleen tulla todella niin kuin pelottavia asioita ja tunteita, mutta se kannattaa tehdä. Ja miettiä sitä, että tarvinko mä tätä nyt, pärjäänkö mä ilman. Jos se vastaus on, että nyt mä tarviin tätä, niin sitten se on otettava. Mutta joka kerta antaa se mahdollisuuden, että hei, jos mä en nyt tarttiskaan tätä. Sille herkulle voi myös puhua. Sille voi sanoa, että hei, sä et ole äidin syli. Tää ei auta mua pääsemään siihen läheisyyteen ja yhteyteen, mitä mä kaipaan. Nämä on oivalluksia, mitä mä oon tehnyt sen jälkeen, kun mä oon käynyt tuon Ähkyyn starttiryhmän ja ollut vertaistukiryhmissä ja työstänyt näitä asioita. Ja vaikka se ei ole mitenkään suoraviivasta, se ei ole mitenkään semmoista niin kuin eteenpäin koko aika etenevää se toipuminen, vaan siinä on tosi paljon takapakkeja ja jokainen ikään kuin päivä on aina mahdollisuus. Ei pidä ajatella, että taas epäonnistuin ja nyt tästä lähtee alamäki, vaan epäonnistumisia tulee ja eteenpäin on vaan mentävä ja aina ajateltava vaan, että hei, no seuraavalla ruokailulla mä pystyn parempaan ja seuraavana päivänä mä pystyn parempaan. Et tässä kohtaa mä ajattelen, tämä on mun henkilökohtainen mielipide, että mä en ehkä koskaan tule niinku täydellisesti toipumaan. Et ikään kuin mä tuun kamppailemaan näiden syömisasioiden kanssa aina. En välttämättä niin paljon kuin nyt, en todellakaan niin paljon kuin 3-4 vuotta sitten, mutta se, että kun syömistä ei voi lopettaa kokonaan, se on tässä se haastavin juttu, vaan se kamppailu tulee jatkumaan. Mä pidän vertaistukea ehkä semmoisena suurimpina auttajana, on sitten kyse nepsyhaasteista tai syömisen haasteista, niin tärkeimpänä auttavana elementtinä. Et mulle vertaistuki vähentää yksinäisyyttä, se vähentää häpeää, kun kuulee, että joku muukin kamppailee näiden asioiden kanssa, minkä itse kanssa kamppailee. Ja kuinka hyvä se tekee, että joku pystyy sanomaan jonkun samanlaisen asian, mitä itse on tuonut esille. Että se jakaminen ja yhteisöllisyys on todella hoitavaa. Avun hakeminen ei ole helppoa ja näistä asioista puhuminen ei todellakaan ole helppoa. Mutta se kannattaa tehdä, koska se yksinäisyys voi helpottua sillä, että löytää samankaltaisia henkilöitä ja voi jakaa niitä asioita semmoisten ihmisten kanssa, jotka kamppailee samojen asioiden äärellä. Ryhmässä jakaminen ei ole helppoa ja ryhmään liittyminen ei ole helppoa, silloin varsinkin jos on traumataustaa, mutta se kannattaa tehdä ja uskaltaa pienin askelin jakaa niitä omia asioita. Kiitos kun kuuntelit ja toivottavasti tavataan ryhmissä. Siinä oli meidän kokemusasiantuntijan puheenvuoro ja sitten siirrytäänkin ruokariippuvuusosioon. Sen sanon tuosta aikaisemmasta, että kun siinä mainittiin tämä ruoka- ja riippuvuushanke, niin Ähkyhän on nyt 3. vuotta
tämän hankkeen viimeinen toimintavuosi ja huomenna ilmeisesti selviää sitten jatkot. Mutta me ollaan tätä työtä tehty yhteensä 10 vuotta. Ensin ruoka- ja riippuvuusprojektissa ja sitten ruoka- ja riippuvuushankkeessa ja nyt sitten ähky-hankkeena. Ja tosiaan kohta selviää, että mikä on se työskentelymuoto sitten myöhemmin. Mutta nyt päästään puhumaan ruokariippuvuudesta, jatkamaan tästä kokemuspuhujan aiheesta, niin Suvi. Ole hyvä, Suvi. Joo, kiitos Sanna. No niin, näkyisikös nyt diat oikealla tavalla? Joo, hyvää iltapäivää kaikille munkin puolesta. Olen tosiaan Suvi Björkqvist. Työskentelen tässä ähky-hankkeessa projektiasiantuntijana ja Versot-hankkeessa projektipäällikkönä. Sanna äsken näistä hankkeesta meille lyhyesti kertokin. Kerron ihan hetken päästä omasta taustasta lyhyesti, mutta katsotaan seuraavan puolen tunnin aiheet tähän meille ensin. Eli alkuun, niin sanon muuten vielä, että kiitos kokemuspuheenvuorosta kokemuspuhujalle, että hieno ja koskettava puhe oli ja tässä kyllä monessa kohdassa, mitä minä puhun, niin tulee sitten yhtymäkohtia tähän kokemuspuheenvuoroon. Mutta joo, katsotaan miten ruokariippuvuus ilmenee, minkälaisia taustatekijöitä siellä tyypillisesti on riippuvuuksien siirtymisestä ja sitten loppuun keinoja ja menetelmiä, että mistä ruokariippuvuudesta kärsivät usein apua saa. Ja sitten Sanna lupasi meille, että jos sinne chattiin laitatte kysymyksiä, niin Sanna lupasi niitä sitten tuossa loppuun muutaman kysymyksen ainakin sieltä nostaa, niin katsotaan niitä sitten lopuksi. Joo, mutta omasta taustasta ihan lyhyesti. Laitoin tuohon, että jotain minusta, että olen toki muutakin kuin nämä asiat tässä näin, mutta kokosin tähän sellaisia taustoja, mitkä nyt liittyy tähän ruokariippuvuusasiaan. Ja millä taustalla olen tätä luentoa pitämässä. Eli koulutukseltani on sairaanhoitaja, ylempi AMK, ja siellä tämmöinen kliinisen asiantuntijan koulutusohjelma on se, minkä olen käynyt, syventäminen ja mielenterveys- ja päihdetyö. Ja on myös tämmöinen tuotekehitystyön erikoisammattitutkinto. Sen lisäksi sitten riippuvuuksista erilaisia lisäopintoja, esimerkiksi Tampereen yliopistossa on käynyt tämmöiset addiktio-, yksilö- ja yhteiskunta täydennysopinnot. Ja meillähän on tässä ähkyssä ja myös siinä Versotissakin, mutta nyt puhutaan tästä ähkystä, niin meillä on tässä ähkyssä näitä hyväksymis- ja omistautumisterapiaan pohjautuvia harjoituksia meidän ryhmissä, niin laitoin siksi senkin nyt tuohon, että on tänä syksynä käynyt Arto Pietikäisen joustava mieli ammattilaiselle koulutuksen tähän liittyen. Ja sairaanhoitajan työtä tehnyt 13 vuotta ennen kuin olen tähän järjestöpuolelle mukaan hypännyt, että järjestöpuolella reilu 7 vuotta ollut. Aloittanut juurikin siellä ruoka- ja riippuvuushankkeessa, josta edellä tuli tuossa kokemuspuheenvuorossa ja josta Sanna mainitsi, niin siinä on ollut useamman vuoden ja myös sitten tässä ähky-hankkeessa, niin nyt sieltä asti, kun tämä olemassa on ollut. Ja sen lisäksi, että löytyy tätä koulutusta ja työkokemusta, niin löytyy myös omakohtaisia toipumisriippuvuuksista kokemusta ja toipumiskokemusta, että mulla alkoholi on ollut nuorena se suurin haaste ja ongelma ja onkin ollut raittiina jo pitkään. Mutta löytyy myös näitä syömisen haasteita taustalta, että omalla kohdalla se on ilmennyt tämmöisenä liikasyömisen ja tiukkojen dieettien vuorotteluna. Joo, niin tämmöisellä taustalla nyt tähän luentoon. Joo, kuultiinkin tuossa tosiaan äsken kokemusta, miltä ruokariippuvuus tuntuu ja mulla sitten vähän tämmöistä yleismaallisempaa asiaa tästä samasta aiheesta. Eli henkilö tuntee voimakasta halua tai pakkoa ruokaa ja syömistä kohtaan ja vaikeutta lopettaa kielteisistä seurauksista huolimatta. Et se voi ilmetä tällaisena, siis on hallitsematonta ja pakoomaista syömistä ja voi ilmetä tämmöisenä niin kuin ahmintana, että on ihan ahmintakohtauksia. Tai sitten enemmänkin, että se on tämmöistä jatkuvaa napostelua, vaikkapa esimerkiksi, että kun tullaan koulusta, töistä, niin sitten koko ilta vähän siellä se ruoka pyörittää ja napostellaan TVtä, kun katsellaan ja netin ääressä ollaan. Mutta voi olla vähän molempia, että välillä tämmöistä ahmintatyyppisempää ja välillä sitten napostelutyyppisempää. Ja liittyy usein tosiaan tämmöistä
hallitsematonta syömistä ja sitten tämmöisten tiukkojen dieettien vuorottelu. Et ei aina, mutta tosi tyypillistä tämä on. Joku kuvasi niin, että hän aina aikoihin tämmöisiä miettinyt, että mä vaan syön. Mutta siis tyypillisempää on, että nämä 2 vuorottelee. Joo, ja hyviä juttuja lähdetään hakemaan. Saadaan sitä nopeata mielihyvää, helpotusta hankaliin tunteisiin, lohdutusta siitä ruuasta ja syömistä, pakoa hankalista tunteista. Että näitä lähdetään tavoittelemaan toki niitä toivottuja seurauksia, mutta siellä sitten joko heti tai hiljalleen alkaa tulla myös nämä negatiiviset seuraukset mukaan. Ja mitä pidemmällä se tilanne etenee, niin sen hankalampia nämä negatiiviset seuraukset on. Et fyysisistä, no suurella osalla on ylipainoa tai lihavuutta, mutta ei kaikilla. Et voi olla myös normaalipainoinen ja silti kärsiä ruokariippuvuudesta. Mutta suurella osalla tätä on ja myös sit osalla toki sit siihen liittyviä liitännäissairauksia, esimerkiksi vaikka uniapnea, tuki- ja liikuntaelinsairauksia, tyypin 2 diabeettista esimerkiksi. No psyykkisiä haittoja, että siitä hallitsemattomasta syömistä usein seuraa ahdistusta, mielialan laskua. Toki toistakin päin, niin kuin tuossa totesinkin, että niitä lähdetään helpottamaan niitä hankalia tunteita, niin myös sitten, että sillä helpotetaan vaikka ahdistusta ja mielialan laskua sillä ruoalla ja syömisellä. Ja sitten vielä sosiaalisia haittoja. Esimerkiksi nyt ihmiset on vaikka kuvannut, että ei pysty olemaan perheelle läsnä, kuten toivoisi, kun se ruoka ja syöminen pyörittää mieltä ja on tarvetta salata sitä ja voi vaikuttaa parisuhteeseen. Ja sitten vaikkapa niin, että jää tosi vähälle se lähteminen mihinkään sosiaalisiin tilanteisiin, että ennemmin sitten jää yksin sinne kotiin syömään esimerkiksi. Joo, ja tosiaan salailua ja häpeää, niin kuin nyt riippuvuuksissa on, niin mielellään niin kuin toivoisin, että kukaan ei saisi tietää, minkälaista se oma syömiskäyttäytyminen on ja liittyy valtavaa häpeää. Että esimerkiksi voi olla, että vaikka kumppani ei tiedä, että minkälaista se oma syömiskäyttäytyminen on, koska salataan se myös häneltä. Joo, ja kohdentuu erityisesti nyt näihin ruokiin, missä on paljon sokeria ja rasvaa, tai nopeita hiilihydraatteja, rasvaa ja suolaa. Tuossa onkin joitakin esimerkkejä, että suklaa, jäätelö, keksit, perunalastut, pikaruoka esimerkiksi. Mutta se voi olla ihan mitä vaan, että mikä ihminen nyt kokee, mistä saa sitä mielihyvää ja mikä on maittavaa, niin voi olla muutakin syötävää. Harvemmin nyt, tai en ole kyllä ikinä kuullut, että vaikka jotain parsakaalia ja kasviksia, niin en ole kyllä kuullut tämän tyyppisistä, mutta mikä nyt on sellaista mielihyvää tuottavaa, mutta tyypillisesti on sitä, missä on tosiaan mitkä on tämmöisiä prosessoituja energiatiheitä ruokia. No, tutkimuksesta muutama sana, että tälle ruokaan ja syömiseen kohdistuvalle ruokariippuvuudelle ei diagnoosia toistaiseksi ole, mutta tätä tutkitaan niin toiminnallisena kuin aineellisenakin riippuvuutena. Että toiminnallisena, että siitä syömisestä saatava mielihyvä koukuttaa, jos siellä on niitä altistavia riskitekijöitä olemassa. Mutta tutkitaan myös juuri tämmöisenä aineellisena riippuvuutena, niin kuin tuossa edellä totesinkin näistä prosessoiduista energiatiheistä ruuista, niitä herkuista. Ja tutkimusnäyttöä siitä on, että nämä prosessoidut energiatiheät ruoat aktivoi aivojen palkitsemisradastoa ja stimuloi dopamiinin erityistä tavalla, joka muistuttaa päihderiippuvuuden mekanismeja. Ja vaikkei tätä diagnoosia ole, niin riippuvuus on kuitenkin siitä kärsivien keskuudessa tunnistettu ja todellinen. Ja ollaan lähdetty jo siellä ruoka- ja riippuvuushankkeessa, mistä tuossa äsken oli puhetta, niin jo vastaamaan siihen tarpeeseen, että ihmiset tunnistaa tätä ja ongelma on todellinen, vaikka sitten sitä diagnoosia ei olekaan. Ihmiset tarvitsevat apua. Ja tosiaan niin kuin nousi tuossa kokemuspuheenvuorossakin, että on voinut olla vaikka niin, että ihminen on lähtenyt terveydenhuollosta hakemaan apua ja kertonut, että kärsii tällaisesta riippuvuudesta ja on tullut siellä pahimmillaan ihan tyrmätyksi, että ei tällaista ole olemassakaan. Onneksi nyt tätä tutkimusta saadaan ja tieto koko ajan lisääntyy, mutta tällaisia kokemuksia kyllä meidänkin ryhmistä olemme kuulleet. Joo, ja nyt sitten ihan tässä hiljattain on tullut ensimmäinen suomalainen tutkimus tästä ruokariippuvuudesta, ja se on muuten sitten tuo lähde on tuolla lopun lähdeluettelossa vielä kokonaisuudessaan, niin
sieltä sitten nähdään se, mutta tosiaan tässä tutkimuksessa niin tämän ruokariippuvuuden kriteerit täytti 1,5% miehistä ja 6,6% naisista. Mitä on kuunnellut näiden tutkijoiden haastatteluja, niin ovat nostanut esille, että tämmöiset yksittäiset ruokariippuvuusoireet on ollut huomattavan yleisiä. Että tässä on nyt sitten tämmöiset tiukemmat kriteerit, ketkä on täyttänyt, niin on sitten tämä 1,5% ja 6,6%. Ja tätä on kartoitettu tämmöisellä YFAS eli Yale Food Addiction Scale -kyselyllä, joka on tämmöinen ensimmäinen ruokariippuvuusoireita kartoittava kysely, joka perustuu DSM-4-päihderiippuvuuden kriteereihin. Ja kansainvälisesti pidempäänkin jo tätä tutkittu, tuossa nyt yksi nosto, josta myös sit tarkempi lähde tuolla lopussa, jos haluaa perehtyä. Eli on kansainvälisissä arvioissa noin 55% ahmintahäiriöisistä täyttää riippuvuuden kriteerit. No joo, sitten hypätään tähän riippuvuuksien siirtymiseen. Tuossa on nyt alkuun tuo Kapormateen määritelmähän on siis varmaan monelle teistä tuttu nimi, mutta kanadalainen lääkäri, addiktioasiantuntija, joka on itse hoitanut vaikeasti huumeriippuvaisia henkilöitä ja nostanut myös omia addiktioitaan esille. Että esimerkiksi hän on puhunut omasta työaddiktiostaan, että löytyy YouTube-videoita, kirjoja, jos haluaa tarkemmin tutustua. Mutta joo, hän on todennut näin, että mikä tahansa käyttäytymismalli, joka antaa sitä hetkellistä mielihyvää ja helpotusta, mutta sitten sitä alkaa pitkällä aikavälillä tulla niitä negatiivisia seurauksia. Ja vaikka niitä olisi jo paljon niitä negatiivisia seurauksia, niin toiminta on pakoomasta, eikä sitä pystytä lopettamaan, kuten tuolla jo edellä todettiin. No ja miksi tämä nyt sitten on tässä kohin, niin juurikin, että oli se sitten toiminnallinen tai aineellinen riippuvuus, niin samoja juttuja, että lähdetään sitä mielihyvää ja helpotusta hakemaan ja sitten seuraa niitä haittoja. Riippuvuudethan siirtyy herkästi kohteesta toiseen tai niitä voi olla useita yhtä aikaa. Tästä ruokapuolelta esimerkkinä, että ja mikä meidänkin ryhmissä on kyllä näyttäytynyt vuosien varrella, että vaikka jos päihteet jää pois, raitistuu, niin sitten se voi siirtyäkin tähän ruokaan, syömiseen, ahmintaan. Tai sitten toistekin päin, että vaikkapa lihavuusleikattujen puolelta sitten kuuluu, että nostaa riskiä alkoholiongelmille lihavuusleikkaus ja sopii hyvin tähän, että sielläkin sitten kun jää se ahminta pois, niin sitten voi olla, että lähteekin vaikka sillä alkoholilla hakemaan niitä samoja seurauksia ja tyydyttää niitä samoja tarpeita, mitä sillä ruoalla ja syömisellä aikaisemmin. Tästä voisi esittää monenlaisia esimerkkejä riippuvuuskentältä, mutta tässä nyt muutama. Ja syynä se, että siellä on ne samat juurisyyt ja tarpeet. Oli se riippuvuuden kohde sitten mikä tahansa. Ja tärkeää olisikin sitten, jos lähtee jostakin riippuvuudesta toipuu, vaikka nyt, että ne päihteet jää, niin tiedostaa tämä yleisyys ja olla vähän ikään kuin valppaana, että jos alkaa vaikuttaa, että joku toiminta tai aine alkaa muodostua sellaiseksi pakonomaiseksi se käyttö, niin osaisi jo hyvissä ajoin sitten olla siinä tosiaan valppaana. Ja mikä se sitten miten sitä ehkäistään, niin on tuo kokonaisvaltainen toipuminen, että se edellyttää taustatekijöiden ja tarpeiden tunnistamista ja niihin vastaamista. Kohta noista tarpeista hieman lisää. No tuossa sitten noita tyypillisiä taustatekijöitä, mitä siellä ruokariippuvuudenkin taustalla on ja ylipäätään riippuvuuksien taustalla. Että meillä esimerkiksi, vaan meillä tässä Ähky-hankkeessa niin nostetaan erityisesti nyt esille näitä traumoja, traumataustaa, sitä kuinka ruokaa ja syömistä käytetään tunteiden hallintakeinona, stressin hallintakeinona, lapsuuden haitallisista kokemuksista puhutaan. Vaikkapa meidän ryhmissä sitten esimerkiksi koulukiusaaminen nousee esille tai just nämä lapsuuden traumat, vaikka esimerkiksi, että siellä lapsuuden kodissa on sitä päihteiden haitallista käyttöä tai mielenterveysongelmia tai näin. Ja Piiha meille sitten kertookin hetken päästä traumoista lisää, niin en siihen mene sen tarkemmin. Ruokaympäristöstä kerron kohta muutamalla sanalla, mutta sitä ennen tuosta viimeisimmästä pallukasta tuolla oikeassa alakulmassa, niin että nuo, mitä tuossa edellä kerroin, näitä meidän hankkeen pääteemoja, mutta kyllähän sitten liikasyömisen taustalla olevia syitä tutkitaan monesta näkökulmasta. Että esimerkiksi suolistomikrobeja on jo pitkään tutkittu, niiden vaikutusta. Ja sitten leptiinihormonia, joka on tämmöinen kylläisyyshormoni, joka säätelee ruokahalua ja elimistön energian käyttöä. Ja
No sitten persoonallisuuden piirteet. Esimerkiksi jos on hyvin tämmöinen impulsiivinen persoona, niin on todettu, että se altistaa riippuvuuksille. No nepsyoireet tuossa kokemuspuheenvuorossakin nousi nämä esille. Neuropsykiatriset oireet. On todettu, että ahmintaoireiluriski on kohonnut, jos näitä oireita on. Että esimerkiksi niitä ADHD, pakko-oireet, autismin kirjo kuuluu tähän. Ja esimerkiksi on tutkimus näyttää ADHDn puolelta, että niin kuin todettu, että on ylipainoon, lihavuuteen, ahmintaan yhteyttä kyllä. No tuo dopamiinihakuus nyt toki liittyy keskeisesti riippuvuuksiin. Ja tuossa edellä jo totesinkin, että nämä tietyn tyyppiset ruuat aktivoi aivojen palkitsemisradastoa ja stimuloi dopamiinieritystä tavalla, joka muistuttaa päihderiippuvuuden mekanismeja, niin liittyy tuohon. No, pari sanaa ruokaympäristöstä, josta voisi toki puhua pitkäänkin, mutta yhtenä esimerkkinä, että miten tämä meidän ruokaympäristö on tässä vuosikymmenten aikana muuttunut, niin vuosikymmeniä, kun mennään taaksepäin, niin oli pieniä vuoteja, jossa oli niukka valikoima. Ja tässä sitten tänä päivänä, kun mennään meidän super- ja hypermarketteihin, niin siellä on aivan valtava tarjonta. Ja siellä kun kassoja lähestytään, niin sinne on vielä tyypillisesti sijoiteltu ne tuotteet silleen, että siellä on makeishyllyt, jäätelöaltaat, snack-tuotteet. Että meille heräisi niitä mielitekoja sitten ja ostettaisiin jotain, mitä nyt ei ehkä lähtökohtaisesti oltu ajateltukaan ostavamme. Ja, että kyllähän tämä ruokaympäristö haastaa muitakin kuin vain ruokariippuvuudesta kärsiviä, mutta erityisesti sitten, jos on muutenkin näitä haasteita, niin, ja meidän ryhmissäkin kyllä noussut esille, että koetaan hankalaksi tämä kaupassa käynti. No, tuossa vielä yksi esimerkki Hesarista. Siellä kauppias Hannukin on todennut, että miten sijoittelee tuotteet, niin vaikuttaa siihen, miten sitten niitä sieltä ostetaan ja miten niitä ihmisten mukaan tarttuu. Että meidän ruokaympäristöllä tosiaan vaikutetaan myös näihin syömisen asioihin. No, Kapermate, kenen nimi tuossa vilahtikin, niin on todennut näin, että kaikkien riippuvuuksien takana on yritys lievittää kipua ja paeta pahaa oloa. Hyvä, mutta sittenpä loppuaika käytetäänkin tähän keinoihin ja menetelmiin, että mistä apua ruokariippuvuudesta toipumiseen. Kyllähän se lähtee liikkeelle siitä omasta halusta, hyväksynnästä, sen oman tilanteen hyväksymisestä, että tarvitsen nyt apua tähän omaan tilanteeseen. Että toki niin, että se ihmisellä on jo se oma halu, kun hän tulee sinne ryhmään, tai sitten voi olla niinkin, että se sisäinen motivaatio ja halu herää sitten vaikka siellä vertaistukiryhmässä, että on lähtenyt vähän liikkeelle vaikka lääkärin tai kumppani kannustamana, mutta sitten se herääkin se oma sisäinen motivaatio tosiaan sitten siellä ryhmässä. Ja vertaistuki tässäkin niin kuin riippuvuuksissa ylipäätään, että erittäin tehokkaaksi todettu tukimuoto ja apu siihen riippuvuudesta toipumiseen on nämä vertaistukiryhmät. Ja Ähkyssäkin meillä keskeinen osa näitä meidän ryhmiä on juuri tämä vertaistuki. No, säännöllinen riittävä monipuolinen syöminen, että jos siellä on joko tietoisesti tai tiedostamatta liian niukkaa syömistä, vaikkapa näitä tiukkoja laihdutuskuureja, niin se altistaa tälle hallitsemattomalle syömiselle. Että jos ei saa riittävästi energiaa, ravintoaineita, kyllä se sitten altistaa näille ongelmille. Ja kun me lähdetään toipumaan ruokariippuvuudesta, niin lähdetään suuntaamaan kohti tasapainosta syömistä. Eli että ei oltaisi siellä hallitsemattoman syömisen päädyssä, mutta ei toisaalta myöskään siellä tiukkojen dieettien, tiukkojen kuurien, tiukan syömisen päädyssä. Että lähdetään etsimään sitä tasapainoa, joustavuutta ja tosiaan sitä säännöllistä ja riittävää syömistä. No, laukaisemista tekijöistä, niiden tunnistamisesta. No, esimerkiksi siellä on juurikin nämä, mitä tuossa jo edellä totesin, niin nämä, että sitä ruokaa syömistä käytetään tunnesäätelykeinona. Että jos tunnistaa sellaista, niin sitten lähtee just pohtimaan, että miten lähtee opettelemaan, harjoittelemaan niitä terveempiä tunnesäätelytaitoja, että ei tarvitsisi käyttää sitä hallitsematonta syömistä siihen tunnesäätelyyn. Et esimerkiksi meidän ryhmissä puhutaan tunteiden tunnistamisesta, nimeämisestä, hyväksymisestä, sietämisestäkin. Ja vaikkapa, että pohdiskellaan vaikka, että jos ahdistus on sellainen, että nyt mulla alkoi ahdistaa ja nyt kävelen kaapille ja hoidan sillä ruoalla ja syömisellä, niin lähdetäänkin pohtimaan, että mitä muuta voisin tehdä siinä ahdistavassa olossa kuin syödä. Että soitanko tukihenkilölle, teenkö jonkun mindfulness-harjoituksen tai kohta kuullaan tuossa Pia-esityksessä sitten varmasti tähän liittyen
lisää. Ja samoin tuosta itsemyötätunnosta kuullaan kohta Pia-esityksessä, niin ei niistä sen enempää. Tuohon laukaiseviin tekijöihin voisin vielä sen lisätä, että kyllähän sitten niin kun tässä, kun tuolla olikin, että tietyn tyyppiset syötävät on nyt tässä ruokariippuvuudessa usein niitä haasteita, niin sitten vaikkapa voi olla, että henkilö tunnistaa, että aina kun jos siellä kotona on sitä tietyn tyyppisiä vierasvaroja ja herkkuja, niin se altistaa sille, että ne pyörittää siellä niin kauan mieltä, kunnes ne on sieltä pois syöty, että estää sitä laukaisevaa tekijää. Esimerkiksi ei osta sinne kotiin niitä tämän tyyppisiä syötäviä ollenkaan. Ja sitten osa kokee toipumisen alussa hyödyllisenä jättää näitä pahimpia, mitkä aiheuttaa sitä pahinta ahmintaa esimerkiksi, niin pois. Ja sitten taas voi toipumisen edetessä sitten se tilanne muuttua. Mutta tärkeää ihan kaikille on tuo säännöllinen riittävä monipuolinen syöminen, niin kuin tuossa totesimme. Joo, ja hyväksymis- ja omistautumisterapiaan pohjautuvista harjoituksista mainitsinkin tuolla alussa. Niin meillä on näitä, esimerkiksi arvotyöskentely on meidänkin ähkyryhmissä, että lähdetään pohtimaan sitä, että mikä on itselle merkityksellistä, tärkeää, mitkä on niitä mun omia arvoja ja vastaako se tämänhetkinen toiminta sit siihen, että teenkö mä asioita, mitkä on mun arvojen mukaisia. Ja niitä lähdetään sitten pohdiskelemaan. No, tietoisuustaidoista saattaa tulla tuolla Pia-osuudessa, niin totean siitä vaan, että tosiaan lähdetään harjoittelemaan sitä tietoista läsnäoloa tässä hetkessä. Että me ei oltaisi koko ajan jossain menneessä murheessa tai tulevaisuuden huolissa, vaan myös harjoiteltaisiin sitä tietoista läsnäoloa tässä hetkessä. Mustavalkoajattelusta luopumisesta liittyy esimerkiksi tuohon syömiseenkin silleen, että on tyypillistä, että tässä että kun lähdetään toipumisen tielle, niin ajatus on, että nyt se ruokavalio muuttuisi sitten sellaiseksi NS niin sanotusti täydelliseksi ja lähdetään sitä tavoittelemaan. Ja sitten kun siihen ei päästä, niin tulee pettymys ja isketään hanskat tiskiin ja palataan sinne hallitsemattomaan syömiseen esimerkiksi. Ja lähdetäänkin harjoittelemaan just sitä tasapainoa, joustavuutta, etsimään niitä harmaan sävyjä, niin kuin joku hienosti sanoo, niin ei oltaisi missään äärilaidassa. Ja toki niin kuin tuossa kokemuspuheenvuorossakin nousi esille, että tarvitaan aikaa, kärsivällisyyttä. Usein on niitä takapakkeja, siellä se on tyypillistä. Sitten esimerkiksi meidän ryhmissä voidaan pohtia niitä takapakkejakin, että tärkeää olisi niin kuin yksittäisen takapakin sijaan pohtia sitä kokonaisuutta. Vaikkapa, että mitä on jo tähän mennessä jo tehnyt, että on jo päässyt, että ei ajattelisi niin mustavalkoisesti, että joko on nyt täydellisesti siellä toipumisessa tai sitten en ole, vaan vaikkapa, että olen jo lähtenyt hakemaan sieltä vertaistukiryhmistä apua ja olen alkanut lisäämään aamupalalle ja lounaalle syötävää, kun aikaisemmin en syönyt juuri mitään ja ahmin illalla, että on alkanut tulla sitä säännöllistä riittävää syömistä siihen ja on alkanut harjoittelemaan tunnesäätelytaitoja, että ei tarvitsekaan enää joka ahdistukseen ahmia, vaan onkin niitä uusia taitoja jo siellä opittuna ja että pohditaan tätä kokonaisuutta. Joo, ja toipumista tukevien keinojen etsiminen avoimin mieli. Sitten näistä syömisen mieliteosta, ehkä vähän tämmöisenä kertauksena tähän edelliseen, että tässä on samoja juttuja kuin tuossa aikaisemminkin, mutta jos se syömisen mieliteko on, niin mitä sitten kannattaa pohtia esimerkiksi, minkälaisia tarpeita siellä taustalla voi olla. Että onko kyse ihan nälästä, niin kun, jos ei ole riittävästi saanut energiaa ja ravintoaineita, niin kyllä se sitä syömisen mielitekoihin vaikuttaa, että ne voi olla siellä taustalla. No, käyttääkö ruokaa helpottaakseen just stressiä, tylsyyttä, yksinäisyyttä tai väsymystä ja kuinka sitten vastata näihin tarpeisiin muuten kuin sillä ruoalla ja syömisellä? No, tunteista jo puhuttiinkin tuossa edellä. No, onko se syöminen pääasiallinen keino hakea sitä iloa ja mielihyvää, että jos se on pitkään jo ollut näin, niin totta kai se vaatii sitä aikaa, kärsivällisyyttä, etsimistä, että mistä mä voisin löytää nyt niitä uusia ilo- ja mielihyvän kohteita, että onko vaikka siellä lapsuudessa jotakin, nuoruudessa ollut jotain harrastuksia, mistä mä oon silloin tykännyt, tai aloitanko jonkun uuden jutun vai mitä näin esimerkkinä. Mutta myös sen hyväksyminen, että tosiaan eihän nyt hetkessä tapahdu, jos pitkään tämä on ollut pääasiallinen ilo ja mielihyvää tämä syöminen. Ja myös se, että mistä saisi sitten sellaista pidempikestoista aitoa mielihyvää, eikä sellaista, niin kuin monet puhuu tämmöisestä nopeasta kiksistä, että mistä saako sitä enää, että okei, ei ehkä sitä nopeata kiksiä, ja myös siihenkin liittyy surua. Ihmiset kuvaa, että
on surua, kun joutuu sit luopumaan siitä, mikä on tuonut kuitenkin niin paljon myös sitä, mitä on hakenutkin sitä, vaikkapa juuri mielihyvää. Mutta joo, ajan saatossa niitä kyllä ihan varmasti sitten löytyy niitä uusia mielihyvän ja ilon lähteitä. No totuttu tapa, että esimerkiksi jos nyt on pitkin iltaa totuttu pitkiä aikoja jo, että mennään jo vähän autopilotilla sinne jääkaapille ja postellaan siinä vähän telkkaria katsellessa ja ruokaa tehdessä ja vähän, että se on jo niin totuttu tapa, niin taas kerran, että vaaditaan sitä aikaa ja kärsivällisyyttä, sen asian tiedostamista, sen äärelle pysähtymistä, näiden toipumistekojen tekemistä, jotta sitten pitkässä juoksussa niistä voi tulla niitä uusia totuttuja tapoja ja tämmöistä rutiininomaisempaa. Joo, no tuossa olikin mihin tarpeisiin ja sitten etsiä muita ja tosiaan, että mitä merkityksellistä tuo muutos tuo tullessa. Ihan viimeiseksi diaksi tähän omaan puheeseen otin tämmöisen toipujakokemuksen, että miten ihminen esimerkiksi kuvaa, kuka on ollut jo pidempään toipumisen tiellä, niin tätä omaa toipumista. Olen oppinut hyväksymään ja elämään asian kanssa. Suurimman osan aikaa koen vapautta syömisen pakkomielteestä. Niin kuin mun mielestä tuolla kokemuspuheenvuorossakin nousi jo hyvin, että ehkä ei tästä nyt niin kuin ihan kokonaan sit vapauduta, mutta just, että sitä alkaa sitä parempaa aikaa ja helpompiakin aikoja tulla enemmän ja enemmän. Ja näin kyllä kokemukset kertovat, että kun se toipuminen sitten oikeasti on jo pidempikestoisempaa, niin tämmöiseltä se tuntuu ja on sitä vapautta sitten. No, tuossa oli vielä noita lähteitä. Tuolla esimerkiksi löytyy tuolla keskellä se suomalainen tutkimus, mistä tuossa edellä totesi, että 1,5% miehistä ja 6,6% naisista kärsi tämän tutkimuksen mukaan ruokariippuvuudesta. Joo, ja tosiaan meidän nettisivut ähky.fi, toimiva.fi, löytyy lisää tietoa ja toivotaan tosiaan, että saadaan nyt jatkoa sitten ähkylle, niin ensi vuonnakin sitten sitä ryhmätoimintaa olisi tarjolla. Ja somesta löydytään niin Instagramista kuin Facebookista. Hyvä, siinä noin puolen tunnin setti ja sitten voitaisiin mennä, sammutan tämän jakamisen tästä. Joo, niin sitten oliko siellä Sanna jotain kysymyksiä, niin voitaisiin mennä niihin. Kiitos Suvi. Kiitos, oli tosi hyvä esitys ja sulla on paljon tietoa ja vaikea melkein tiivistää tuommoiseen puoleen tuntiin, mutta olemme ihan aikataulussa ja nyt olisi muutamalle kysymykselle tilaa, mutta chattiin ei ole tullut kysymyksiä. Okei. Mutta haluuko joku, onko jollain vielä? Koska jos ei, niin mä voin sitten kysyä jotain. Mut tuli mieleen, jos saa täältä hihkasta väliin, että jos jää jotain mieleen kysymyksiä, jota ei halua tässä kysyä, niin toki voi sähköpostiinkin myös laittaa, koska joskus on sellainen tilanne, että ei halua näkyvästi kysyä. Joo, hyvä pointti. Tosi hyvä pointti. Ja hei, sen kysyn, tai tässä tuli kysymys näistä slaideista, niin nyt kun me laitetaan tuonne YouTubeen, siis tosiaan ihanaa, kiitos Katja, kun jaoit tämän meidän YouTube-kanavan. Eli tämä tulee Toimiva ry:n YouTube-kanavalle ja sinne ei pysty liittämään näitä esityksiä, niin onko Suville ja Pialle ok, että jos joku haluaa nämä slaidit, niin voi jälkikäteen pyytää sähköpostilla? Kyllä, sopii hyvin. Joo, mä laitoinkin tuohon, että tuolta info@toimiva.fi, niin sieltä, ja sitten tietenkin laittamalla vaikka suoraan teille sähköpostia, niin kyllä me näitä jaetaan, mutta se ei ole vaan niin kuin, sinne on vähän vaikea laittaa, niin sit sen takia tätä kautta. Mutta nyt tuli yksi kysymys, luen sen. Anu kysyy, mitä voi tehdä sille, että kun henkilöllä on ollut sokerin käyttö suurin ongelma aina, kokeiltu on varmaan kaikki keinot, jopa vuoden pidättäytyminen ynnä muuta, tästä huolimatta käyttö lähtee niin sanotusti käsistä. Paras keino on siis pidättäytyminen kokonaan, mutta onko tämä kuitenkaan toipumista? No tosiaan mehän nostetaan hankkeessa tätä yksilöllisyyttä esille,
Että ei ole mitään sellaista yhtä ruokavaliota, mikä annettaisiin kaikille ja tämä toimii kaikille. Et paitsi totta kai tuo säännöllinen, riittävä, monipuolinen syöminen, mutta sitten esimerkiksi näiden herkkujen suhteenhan se on yksilöllistä, että Ähky-hankkeessa, jossa nyt on siis hallitsemattomasta syömisestä kärsiviä ylipäätään sellaisiakin, ketkä ei ehkä välttämättä just ruokariippuvuutta tunnista, mutta on sitä hallitsematonta syömistä, niin puhun nyt tällaisesta ryhmästä. Eli osa kokee itselleen, että se on se paras, että välttää jotain tiettyjä herkkuja, niin kuin tuossa sanoinkin, tai mikä se syötävä nyt sitten onkaan. Jos se nyt on esimerkiksi vaikka se jäätelö, että on semmoinen tunne, että en mä pysty yhtä tuuttia syömään, kun mä haluan syödä se vähintään sen paketin tai mielellään enemmänkin, että en mä tee sillä yhdellä tuutilla mitään, että ennemmin on kokonaan ilman jäätelöä, niin okei, voi näin tehdä, kunhan muistaa, että on se säännöllinen, riittävä ja monipuolinen syöminen siellä aina joka tapauksessa. Sitten osa taas kokee niin, että ei, että jos mä yritän jotakin välttää, niin sitten se vaan niin kuin laukaisee mulla sitä mielitekoa entisestään ja kokee itselleen hyödyllisemmäksi, että vaikkapa jonkun pääaterian jälkeen ottaa jonkun pienen herkun tai vaikkapa, että voi jossain juhlissa syödä jotain tai matkalla, mutta ei osta sinne kotiin herkkuja eikä mitään sellaista itselle haastavaa. Ja joku kolmas taas kokee jollain toisella tavalla, että tämä on yksilöllistä, että jotenkin sitä etsimällä sitä omaa hyvinvointia tukee, omaa toipumista tukee. Ja sen sanon vielä tähän, että sekin voi muuttua, että kuullut näitä kokemuksia, että jossain vaiheessa on niin kuin varsinkin toipumisen alussa jätetty pois niitä tiettyjä syötäviä, mitkä kokee, tyypillisestihän on herkkuja, että mitkä jättää kokonaan pois ja sitten jossakin vaiheessa onkin palautellut niitä sitten ruokavalioon. Että tähän ei ole mitään sellaista yhtä vastausta, vaan se on yksilöllistä. Joo. Eli että jos kokee tarvetta, että haluaa pidättäytyä siitä sokerista, niin se on ok, tai ainakin niin kuin sillä hetkellä, kun se tuntuu tarpeelliselle. Niin, kyllä. Tosiaan sehän on tärkeää, että se kuitenkin se ruokailu olisi semmoista monipuolista ja riittävää, että se ei mene kovin, niin kuin, että sieltä on ihan hirveästi karsittu sitä juttua pois. Että toki sellainen joustavuus on tärkeää ja se, että saa niin kuin ne kaikki ravintoaineet ja energiaa. Tässä olisi minuutti aikaa, niin mä kysyn yritän vastata tiivistetysti, niin mitä sä sanoisit, kun tuolla huomasin, että oli tuttuja ammattilaisiakin paikalla, niin mitä sanoisit ammattilaisille tai sitten myös toipuille, jotka nyt itse tunnistaa itsellään, että on ruoankaan haastetta ja kuunteli sua ja mietti, että mulla taitaa tätä olla, tai just, että jos on ammattilainen ja tullaan kertomaan, niin mitä sä, mistä startataan? No kyllähän se avun hakeminen on tärkeää, esimerkiksi just tästä, itsellä tulee ensimmäisenä Ähky-hanke, kun tässä työskentelen, niin just lähtee näistä ilmoittautua ryhmään mukaan, lähtee sieltä hakemaan apua. No ammattilaiselle sitten sanoisin sen, mikä nousi tuossa edelläkin esille, että tärkeintä on se, että ihminen tulee kuulluksi, kohdatuksi, otetaan tosissaan se ihmisen asia ja se, että halutaan vilpittömästi auttaa ja etsitään yhdessä niitä keinoja, että mistä ihminen voisi lähteä apua hakemaan. Että varmasti kukaan ei odota, että kaikki sote-ammattilaiset osaa täydellisesti vastata ruokariippuvuuskysymyksiin ja tarjota apua, mutta se kohtaaminen, läsnäolo, kuuleminen ja vilpitön avun tarjoaminen. Kiitos Suvi. Ja täällä Anu kommentoikin, että tuohan onkin hyvä, että esim. Ruoan jälkeen voi herkun ottaa. Tällöin se voisi muuttua niin sanotusti normaaliksi parhaimmillaan. Kiitos vastauksesta. Ja sitten täällä kysytään, että onko ne vertaisryhmät siis kaikkialla Suomessa asuville? Kyllä on. Meidän toiminta on Ähkyn osalta ja Versotin osalta, niin on valtakunnallista. Eli toimitaan verkossa ja kaikki on, eli ne on valtakunnallisia. Mutta nyt sanon Suville lämpimän kiitoksen ja tosiaan myös minun puolesta kokemustarinalle kiitos, en huomannut kiittääkään. Ja seuraavaksi sitten vielä meillä olisi Pian puheenvuoro. Pia, ole hyvä. Joo, kiitos. Nyt tulee tämä jännittävä momentti. Jaan tämän ikkunan ja toivon, että tämä onnistuu. Onnistuikohan tämä? Onnistui erinomaisesti. Joo. Hetkonen. Näin, näkyykö nyt koko näytöllä? Hyvä. Joo, mä en tiedä, ehkä näette. Mulla näkyy ainakin vielä, siis ei ole esitysmoodissa vielä. Aha.
All Jos right. sen saat vielä. Kokeillaanpa uudestaan. Nyt näkyy. Näkyy. Hyvä. Joo. Siis mä en tiedä, mä varmaan näynköhän mä siellä, kun mä puhun, ja jos näen, niin mä sanon sen verran, että mulla on vähän tämmöisiä selkähaasteita, että sen takia saatan epämääräisesti liikkua täällä, että teille tiedoksi. Mun nimi on Pia Sumupuu ja mä toimin täällä Kainuussa Muutostelmas-hankkeessa ja asustelen täällä Sotkamossa. Mä oon laittanut, koska mä puhun itsemyötätunnosta, niin mä oon laittanut tuohon ensin mun noin tärkeimmät tittelit, eli äiti, tytär, puoliso ja niin edelleen, läheinen ja ystävä. Nämä on semmoisia, mistä me kaikki löydetään niin kuin yhteistä kokemuspintaa, jos sillä voi sanoa, kun se on itsemyötätunnon kannalta aika merkityksellistä. Ja sitten tuossa on noin mun ammatilliset koulutukset. Mä oon tehnyt riippuvuustyötä semmoisen reilu 20 vuotta erinäisissä paikoissa, mutta aina on ollut se niin kuin riippuvuus siinä aihealueena. Läheiset ja riippuvuudesta kärsivät. Ja sitten tuossa on mun koira Guru lempipuuhissaan. Ja se Guru on täällä mun kanssa kotona ja mua vähän jännittää sekin, että jos se näkee jonkun ketun pellolla, niin se saattaa ruveta haukkumaan, mutta suokaa sekin mulle anteeksi sitten. Vaihtuiko dia nyt? Vaihtui. Joo, hyvä. Näitkö meitä? Vaihtui tosi hyvin, joo. Joo, hyvä. Niin eli nyt puhutaan tuosta itsesäätelyn merkityksestä toipumisessa, eli just sitä, että miten mä voisin sietää tätä elämääni. Eli puhutaan traumoista pikkasen ja sitten itsemyötätunnosta vähäisen, koska tämä on tosi lyhyt aika. Mutta tämä kysymys, että mikä minua vaivaa, sehän on hirveän usein, siis niin, vielä sanoisin, että minulla on oma kokemus riippuvuuksista, jotta ei unohdu. Ja tämä kysymys on mulle tuttu niiltä ajoilta, että mikä minua vaivaa? Miksi omat hyvät päätökseni eivät pidä? Minne oma mielenrauhani katoaa? Miksi elämä on niin vaikea sietää? Tässä kohtaa on herkkuja, mulla se on ollut ehkä tupakka tai viinilasi. Ja sitten mikä minussa on vikana, kun retkahtelen? Miksi kun mä tiedän mikä on oikein, niin miksi mä en pysty pidättäytymään siinä? No sitten puhutaan traumoista. Sen sijaan, että me kysytään itseltämme tai toiselta, että miksi olet tuollainen tai miksi minä olen tällainen, niin kannattaisi käyttää kysymystä, että mitä minulle on tapahtunut tai mitä sinulle on tapahtunut. Koska traumaattiset kokemukset, joita on yllättävän paljon ihmisillä, niin saattaa vaikuttaa tosi vahvasti näihin riippuvuuksiin. Tällainen traumaattinen stressi tai traumat voi syntyä lukuisista pienistä tapahtumista tai yhdestä tai parista suuremmasta tapahtumasta. Esimerkiksi mainitsikohan Suvi tuolla koulukiusaamisen, niin se on semmoinen, mikä saattaa traumatisoida. Tai sitten joku työpaikkakiusaaminen, se on myös traumatisoivaa. Taikka jos on jossain onnettomuudessa tai luonnonmullistuksessa tai näin poispäin, niin niistä voi syntyä traumoja. Trauma voi olla myös jotain, mitä ei tapahtunut. Se liittyy tähän lapsuuden aikaiseen traumaan, kiintymyssuhdetraumaan, eli on jäänyt jotakin vaille. Että se ei aina ole sitä, että jotain tapahtuu, vaan jotain jää tapahtumatta. Ja sitten myös se on aika tarkkaa, että kaksi ihmistä saattaa olla samassa tilanteessa ja toisen se traumatisoi ja toista ei. Eli se trauman niin kuin syntyminen riippuu siitä, mitä se tapahtunut aiheutti sille ihmiselle. Pystyykö se liittämään sen elämäntarinaansa tuosta noin vaan, että sitten me oltiin kolarissa, vai onko se sellainen, mikä niin kuin poukkoilee sieltä mieleen tämän tästä. Ja sitten tämä tärkein, että trauma aiheuttaa riippuvuuksia, se on ihan tutkittu juttu, mutta myös riippuvuudet aiheuttaa traumaa, koska riippuvainen ihminen toimii jatkuvasti vastoin omia arvojaan ja se tuottaa pitkäaikaista stressiä, joka tuottaa samanlaisia kokemuksia kuin traumat. Kaikista haastavinta on, jos mietitään riippuvuuksia, monia muitakin asioita, on tämmöinen niin sanottu kehityksellinen trauma, eli lapsuuden ja haitalliset kokemukset, joita kutsutaan lyhennettynä ACE, niin kuin lyhennetään se, ja sen perusteella lasketaan sellaisia pisteytyksiä, mä näytän kohta. Se tarkoittaa lapsuudessa tapahtuvaa semmoista lapsen kehitykseen vahingollisesti vaikuttavaa tapahtumaa. Ja sitten siitä seuraa se, että tulee sellainen kokemus, että minussa on jotain vikaa.
Ja kun mä ajattelen, että minussa on jotain vikaa, niin mä tarvitsen siihen tunteeseen jotain helpotusta. Ja silloin tulee päihteet, herkut, pelaaminen ja kaikki tämmöinen näin, jotka tuo sitä nopeata helpotusta. Tässä on tämmöisiä lauseita, mitä on poimittu ihmisiltä, jotka kokee, joilla on tämmöinen kehityksellinen trauma, niin nämä on niitä lauseita, että mä oon liikaa, mä oon paha, mä oon viallinen, en ole rakastettava, ihmiset ei pidä musta, minussa ei ole mitään hyvää, mä en kelpaa. Niin nämä tulee siis mun työssäkin esiin ja mun oma kokemuskin kertoo sitä, että nämä on hirveän vahvoja kokemuksia, jotka voi olla siellä pohjalla. Tämmöinen ACE-testi on tehty, tämä on Jenkeissä tehty 89 alkanut tämä tutkimus. Nyt Suomessa Turun yliopisto on aloittanut 22 tämmöisen samantyyppisen tutkimuksen, missä tavallaan niin tämä kuulostaa inhottavalta, että lasketaan pisteitä, mutta se mahdollistaa sen, että päästään enemmän käsiksi, että mikä liittyy mihinkin. Tämän testin tarkoituksena on mitata lapsuuden ajan haitallisten kokemusten määrää. Mitä suurempi pistemäärä, sen suuremmat terveysriskit. Ja tässä on 10 kohtaa, jotka on luokiteltu tällä tavalla, että on hyväksikäyttö, fyysinen, emotionaalinen, seksuaalinen, laiminlyönti, fyysinen, emotionaalinen. Niin kuin mä sanoin, että on voinut jäädä jotain vaille, se voi olla hyvin traumatisoivaa, että on laiminlyöty vaikka emotionaalisesti. Ja toimimaton perhe, että on mielenterveysongelmia, rikollisuutta, että joku joutuu vankilaan tai toimii rikollisesti perheessä. Sitten tuo väkivalta tarkoittaa sitä, että lapsena jos näkee, ensin puhuttiin äidistä, nykyään puhutaan isästä, mutta mä ajattelen, että se on huoltajasta tai jostain perheenjäsenestä, johon kohdistuu väkivaltaa ja lapsi näkee sen. Se aiheuttaa myös traumaa. Riippuvuudet ehdottomasti, avioero ja ero, mikä on ihan ymmärrettävää, että ero voi mennä hyvin, mutta se voi mennä myös hyvin huonosti, kun siellä voi olla paljon riitoja ja semmoista toimimattomuutta parisuhteessa ylipäätään tai ihmissuhteissa. No sitten jos mietitään käyttäytymistä, niin mitä se aiheuttaa käyttäytymisen tasolla, kun on näitä pisteitä, kun on näitä lapsuuden aikaisia haitallisia kokemuksia? Se aiheuttaa käyttäytymisessä liikkumattomuutta, tupakointia, alkoholismia, huumeita ja työttömyyttä. Ja veikkaisin, että tuonne voisi lisätä nyt tämän ruokariippuvuuden. Tämä tutkimus, siis se mitä mä puhun tänään saattaa olla huomioon jo vähän vanhahtavaa, koska täältä tulee koko ajan uusia tietoja. Fyysisessä ja psyykkisessä terveydessä se tarkoittaa vakavaa ylipainoa, siis todennäköisyyttä vakavalle ylipainolle, diabetekselle, masennukselle, itsemurhalle, sukupuolitaudeille, sydänsairauksille, syövälle, aivohalvaukselle, keuhkosairauksille ja murtumille. Ja sitten kun tätä on tutkittu niin nyt liittyen tähän näihin riippuvuuksiin ja ruokaan, niin jos on 3 tai enemmän AC-pistettä, niin riski ylipainoon ja lihavuuteen kaksinkertaistuu. Et se on ihan tutkittu ja suoraa seurausta. Jos on 4 tai enemmän AC-pisteitä, niin tupakointi on 2,5 kertaa todennäköisempää, alkoholiriippuvuus 5,5 kertaa todennäköisempää ja suonen sisäisten huumeiden käyttö on 10 kertaa todennäköisempää. Ja nuorilla on tehty tämmöinen mittaus, että jos oli 4 tai enemmän AC-pisteitä, niin syömishäiriöriski oli 5,7 kertaa todennäköisempää. Ja ahmiminen on yhdistetty suoraan ACE:hen. Ahmiminen voi joskus olla keino lievittää ACE:n aiheuttamaa ahdistusta, pelkoa, vihaa tai masennusta. Tavallaan se, mistä meidän kokemusasiantuntija Suvikin puhui, niin se on suoraan näkyvissä täällä. Mutta mä haluan tässä kohtaa muistuttaa, että mä itse olen laskenut mun AC-pisteet joskus ja ajatellut, että Herra Jumala sentä, että kannattaako tässä enää yhtään mitään. Mutta olen tässä ja puhun näistä asioista ja haluan kertoa, että näistä on mahdollisuus toipua, on mahdollisuus selviytyä, tulla traumaselviytyjäksi ja sen jälkeen on mahdollisuus tulla traumakukoistajaksi, mikä on musta aika ihana titteli. No sitten vielä tämä, että riippuvuudet ei ole ydinongelma, vaan ne kivuliaat kokemukset riippuvuuksien takana. Että riippuvuudet voivat olla joskus ainoa selviytymiskeino. Minusta tämä on hirmu tärkeä asia itselle, jos on riippuvainen, ja myös ammattilaisille, koska riippuvainen on syyllistänyt itsensä ihan riittämiin, ja ammattilainen pystyy avaamaan tätä. Tämä on ollut sun selviytymiskeino. Se ei ole siis mikään portti minnekään käyttöön, vaan nimenomaan se vähentää sitä syyllisyyttä ja häpeätä. Ja täällä on tämmöinen Daniel Sumrock, joka on tämmöisessä riippuvuuskeskuksessa vaikuttava tuolla missä Jenkeissä
niin sanoo näin, että riippuvuutta ei pitäisi kutsua riippuvuudeksi, sitä pitäisi kutsua ritualisoiduksi, pakonomaiseksi mukavuuden etsimiseksi, mikä mun mielestä on myös aika hauska kommentti. Niin, ja sitten puhutaan tämmöistä ylivuotokokemuksista, mikä musta on sanana hirveän hyvä, kun se tarkoittaa sitä, että silloin kun elämästä tulee sietämätöntä, just tulee näitä, mistä kokemusasiantuntija puhuu, vaikeita tunteita, levottomuutta, turvattomuutta ja häpeää, niin ne voi olla niin sietämättömiä ihmisille, joilla on traumatausta, että se niin kuin ikään kuin vuotaa yli, että siihen on pakko saada jotain äkkinäistä helpotusta. Riippuvuudet voi olla siihen ratkaisu. Jotkut viiltelee itseään, jotkut vielä niin kuin siirtyy astetta huonompiin juttuihin ja haluaa olla todella itsetuhoisia. Siksi tämä on mun mielestä niin kuin tärkeää ymmärtää, että siinä tarvittaisiin niitä rauhoittavia keinoja näissä ylivuotokokemuksissa ja opettaa niitä myös. Tähän liittyy tämä, minkä mä oon nyt halunnut tuoda tähän, koska mun mielestä tästä ei yhäkään puhuta riittävän paljon, että ihminen on psykofyysinen kokonaisuus. Että me puhutaan esimerkiksi ryhmässä puhutaan kehomielestä, me mietitään, että mitkä on mun kehomielipisteet. Ne voi sanoa erikseen tai ne voi sanoa yhdessä, mutta me koko ajan harjoitellaan sitä, että me osattaisiin yhdistää meidän keho ja meidän mieli. Tämäkin on mun mielestä aika mielenkiintoinen juttu, kun sitä rupeaa miettimään, että meidän tunteet, ajatukset ja uskomukset vaikuttaa meidän kehoon. Eli kun me oikeasti ruvetaan vatkaamaan jotain asiaa tai meille tulee ahdistus, niin se tuottaa meille kehotuntemuksia, mitkä ei ole mukavia. Ja samaten meidän kehossa voi tulla sellaisia tuntemuksia, mitkä vaikuttaa meidän ajatuksiin ja uskomuksiin, tarkoittaen sitä, että jos mä huomaan, että mun sydän sykkii nopeammin kuin normaalisti, mä voin ruveta miettimään hirveästi, että minussa on jotain vikaa ja tämä varmaan johtuu siitä. Ja mä voin niin psyykata itteni semmoiseen hullun tilaan vaan siksi, että mulla on kehossa joku tuntemus. Että nuo uskomukset on ehkä kaikista haastavimpia tässä kokonaisuudessa, että meillä on niin paljon uskomuksia itsestämme. Sitten tämä, mikä liittyy myös traumaan ja riippuvuuksista kärsiviin ihmisiin, niin puhutaan tämmöisestä ulkoisesta turvatutkasta, eli neuroseptiosta. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on koko aika tavallaan semmoinen tutka, joka skannaa meidän ympäristöä kaikilla tavoin, että onko tämä mulle turvallista. Ja me voidaan kokea, että joku ei olekaan turvallista. Jos me mennään vaikka, me kärsitään paniikkihäiriöstä ja me mennään jonkin tilaan, missä on 3 ihmistä, niin meidän turvatutka voi ruveta hälyttää ja sanoa meille, että älä mene tonne, tee mitä tahansa muuta, mutta älä mene tonne, koska se kokee, että siellä on valtava uhka. Ja sitten puhutaan tämmöisestä sisäisestä turvatutkasta, eli interoseptiosta, jota myös 6. aistiksi ja intuitioksi esitetään. Se on niin kuin alisteinen tuolle neuroseptiolle, eli nämä aistihavainnot, mitkä tulee just sydämenlyönnestä, hengityksestä, ruoansulatuselimistön toiminnasta, kehon lämpötilasta, että tämäkin saattaa synnyttää meille tuonne neuroseptioon semmoisen hädän, mutta tätä me saatetaan, niin kuin, joskus kun me ajatellaan, että mulle tuli semmoinen tunne heti, että tämä on mun juttu, tai mulle tuli heti semmoinen tunne, että tämä ei ole mun juttu, niin se saattaa liittyä tuohon interoseptioon. No sitten, että miten trauma vaikuttaa sietokykyyn? Ensinnäkin puhutaan vireysikkunasta, ja vireystaso, se on tahdosta riippumattoman hermoston ohjauksessa vaistonvaraisesti, tarkoittaen sitä, että me ei voida vaikuttaa tähän meidän vireystasoon sille, että me päätetään. Että me päätetään esimerkiksi, että mä oon vaan tietoisesti läsnä, että vitsi, mä istun tässä vaan ja sanon ja kaikki on hyvin. Me ei voida tätä päättää, mutta tämä tietoinen läsnäolo on se, mitä me voidaan harjoitella. Silloin, kun me ollaan tietoisesti läsnä, niin meillä on semmoinen olo, että me ollaan turvassa ja me voidaan olla luovia, luottaa, rohkeita. Me voidaan sosiaalisesti liittyä toisiin ihmisiin. Hengitys ja pulssi on rauhallisia. Meillä on kaikki aistit käytössä. Meillä on semmoinen olo, että me ollaan läsnä. Me voidaan päättää, teenkö niin tai näin, tai tämähän on mielenkiintoista, tästä haluan lisää tietää. Eli se muutoksen mahdollisuus on silloin, kun me ollaan tietoisesti läsnä. Mutta sitten on ylivireys, joka on meidän hermostossa tämmöinen taistelu- tai pakotila, jolloin me ruvetaan turhautua, ahdistua, voi tulla paniikkia, raivoa, kaikkia tämmöisiä niin kuin ylitunteita. Hengitys kehossa muuttuu pinnalliseksi, pulssi on koholla ja tulee voimakkaita aistimuksia.
silloin me voidaan tehdä harkitsemattomia valintoja. Me voidaan lähteä työpaikasta tai sanoa puolisolle, että tämä oli tässä, miettimättä sen enempää, kun me ollaan ylivireystilassa. Ja ylivireystilassa on myös retkahtamisen uudelleen traumatisoitumisen vaara. Mutta ylivireystilassa ollaan myös silloin, kun tulee joku yllätys, ja se on myönteistä. Jos me koetaan olevamme turvassa, niin se on myönteistä. Minä olen nyt ylivireystilassa. Mulla on varmasti pulssi kohdalla ja hengityspinnallista, mutta se johtuu tästä esiintymisestä. Mun kuuluukin olla pienesti ylivireä. Se ei haittaa. Mä oon tässä ihan turvassa, että mulla ei ole hätää. Ja sitten alivireys, mikä tarkoittaa jähmeyttä tai lamaannusta. Ja täällä kohden tuli just tämä, että tulee masennus, tulee häpeä, vetäytyy, tulee toivottomuutta, mikä on hirveän tuttu myös riippuvuusmaailmassa. Poissa oleva olotila, unelias, paleleva, tunnoton keho, kyvyttömyys valintoihin ja päätöksiin, retkahtamisen ja uudelleen traumatisoitumisen vaara. Eli täällä on niinku semmoinen olo, että ihan sama, että ei millään ole mitään väliä. Ja ylivireydessä taas, että varmaan teen näin, että tämä auttaa nyt tämä mun taistele tai pakene tilanteeseen. Ja siis meillä kuuluu olla, meidän hermoston kuuluu mennä tällä tavalla ehdottomasti. Tämä pitää meidät hengissä tämä sietoikkuna. Tätä kutsutaan polyvagaaliteoriaksi. Tämä meidän hermosto pitää meidät hengissä. Se on hirmu tärkeä. Mutta sitten jos meillä on tämmöinen traumatausta, niin traumareaktio, kun se tulee, tämä neuroseptio huomaa jonkun uhan, niin se kutistaa meidän sietoikkunaa. Ja vastoinkäymiset, pienetkin vastoinkäymiset voi aiheuttaa meille niin kuin järisyttäviä tuntemuksia, voi heittää meidät ylivireyteen tai alivireyteen. Vaan kun näitä rupeaa harjoittelemaan, harjoitusten, ammattiavun ja itsehoidon avulla, harjoittelemalla tietoista läsnäoloa ja sietoikkunaa voi laajentaa. Ja se ei tarkoita sitä, että niin kuin tuossa puhuttiin, että pääseekö tästä koskaan kokonaan eroon. Ei varmaan mistä pääse kokonaan eroon, koska elämä tapahtuu. Meille tulee niitä tilanteita, mitkä on sietämättömiä. Mutta kun me harjoitellaan tietoista läsnäoloa, niin me opitaan tunnistamaan ne. Me opitaan tunnistamaan ne, niin kuin tuossa puhuttiin, että jos menee jääkaapille, niin kuin jääkaappi kutsuu, niin jos oppii tunnistamaan sen, että miksi jääkaappi nyt mua kutsuu, että mitä mun niin kuin kehossa ja mielessä tapahtuu, ja voisinko mä laittaa jalat maatavasti ja hengitellä, tai jos mun on vaikea, jos mä oon sen tyyppinen ihminen, että mulla on vaikea pysyä paikalla, niin pitäisikö mun ensin lähteä kävelylle ja miettiä sitten sitä jääkaappijuttua. Ja tämä on ihan niin kuin tutkittu juttu ja takuu varma, että tämä auttaa. Mutta aina haluan muistuttaa siitä, että tämä ei missään nimessä ole semmoinen, että mä käyn nyt 8 viikon kurssia, se on siinä, tai mä luen ton kirjaa ja se on siinä, vaan tästä täytyy opetella ottamaan itselleen jonkinlainen elämäntapa. Ja vielä palaan siihen, että niin kuin Suvi tuossa lopussa puhuu tai vastasi kysymyksiin, että nämä on niin henkilökohtaisia asioita. Mä en voi sanoa, että kaikki meditoikaa tai tehkää kehoskannausta, niin se auttaa, vaan jokaisen on löydettävä se oma tapansa toipua. Ja sitten vielä se, mikä on minusta hirveän tärkeä lause, on se, että sitoutuminen on suorittamista tärkeämpää. Kun me sitoudutaan johonkin, mä sitoudun nyt, että mä kokeilen vaikka 3 kuukautta tämmöistä, niin mä en silloin suorita, silloin se tapahtuu jotenkin luontaisesti, mutta jos mä suoritan toipumista, niin se ei kanna kyllä hirveän pitkälle. No sitten näitä autopilotteja, mitä tapahtuu? Mitkä on meidän selviytymiskeinot? Tässä on nyt määrättyjä selviytymiskeinoja, mutta mun mielestä nämä selviytymiskeinot on sellaisia, jotka johtaa aina, koska ne on niin sietämättömiä, niin ne johtaa aina tai usein siihen riippuvuuden hyödyntämiseen. Eli jos me ollaan pakenetilassa, niin ahdistus tai paniikki, on vaikeus olla paikalla, työnarkomania, perfektionismi, pakkoereet, ylianalysointi. Ja nämä kaikki, varsinkin kun ne on usein meidän arvojen vastaisia, niin ne johtaa siihen, että ne on niin ikäviä tuntemuksia, että me halutaan niihin jotain helpotusta. Mutta ne lähtee tuolta, ne on autopilotteja, mitkä käynnistyy tuolla tavalla. Jos me ollaan taisteletilassa, niin meillä on arvaamaton käytös, me voidaan saada raivareita. Voi olla, että me halutaan himo kontrolloida tai menetetään kontrolli täysin. Me voidaan kiusata, siirtää sitä ikävää oloa toiseen. Me voidaan olla hirveän itsekeskeisiä. Nämä myös tuottaa sitä häpeätä, johon on sitten saatava sitä helpotusta. No jos me ollaan tuolla jähmettymisen osiossa, niin silloin me ollaan tunnottomia, ajatusjumi, dissosiaatio pahimmillaan.
vaikka se on suojautumiskeino ja selviytymiskeino, mutta kuitenkin se on aika hurja silloin, kun se on hurja. Eristäytyminen, vaikeus tehdä päätöksiä. Ja tämäkään ei tunnu ihmisestä mukavalta, vaikka se tuo sitä helpotusta hetkellisesti. Ja tästä voi myös seuraa se, että jatkan nyt tätä mun riippuvuuttani, koska se helpottaa. Ja sitten tänne on vielä lisätty tämmöinen, mikä on hirveän usein traumatisoivan stressin autopilotti, tämmöinen sulautumisilmiö, että muuttuu semmoiseksi miellyttäjäksi, on identiteetti hukassa, on rajaton läheisriippuvuus kukkii ja ei pysty tekemään päätöksiä. Ja tämäkin on, mulla on itsellä kokemus tuolta keltaisesta osiosta ja tästä, ja tiedän, että se on hirvittävää, kun identiteetti on hukassa ja on läheisriippuvainen. Sanoo kaikille joo ja tulee ylikävellyksi, ei pysty tekemään päätöksiä, ei pysty niin kuin jämäkästi elämään oman näköistä elämää. Se on täysin mahdotonta. Ja tunnistan sen, että se on ollut selviytymiskeino ja sitä on tissuttelulla koittanut helpottaa. Mutta sitten kun mennään kohti itsemyötätuntoa ja läsnäolon tilaa, niin silloin tässä kohtaa, kun me tunnistetaan, että mulla on nyt tämä pakene tai taistele tila, että nyt mä oon tässä pakeneessa, mä haluaisin äkkiä tästä tilanteesta pois, niin sen vastalääkkeenä on tietystikin pysähtyminen. On olemassa tosi hyviä semmoisia lyhyitä harjoituksia, kuten nyt on näin harjoitus, jossa hengitellään ja ajatellaan nyt on näin, riippumatta mistään nyt on näin. Voi ottaa hengityshetkiä, mitä ikinä on oppinut, erilaisia hengitystekniikoita, ja niitähän on nettipullollaan. Sieltä voi löytää itselleen sopivan, voi ottaa mielikuvaharjoituksen, jos on joku oma lempi turvapaikka, mielikuvaharjoituksena mennä sinne. Luovat menetelmät, niistä puhutaan tosi monissa yhteyksissä, miten ne voi auttaa tämmöistä tietoista läsnäoloa ja rauhoittumista. Kellä se oli mitäkin, tehdä räppi tai maalata taulu, tai laulaa laulu, tai halaus. Jos on joku, joka voi halata, tai jos on koira, jota voi mennä halaamaan, tai sitten itseään halaaminen, se on ihan mielettömän helpottavaa, kun sitä harjoittelee ja siihen oppii. Se ei aluksi välttämättä ole kauhean helppoa, mutta sekin on todella toimiva keino. Ja turva-ankkuri, että on joku esine. Mulla oli aikanaan kaulakoru, mitä mä näpräsin, mikä toi mulle rauhaa vaikeissa tilanteissa. Se tuntuu hassulta, mutta se on totta. Se rauhoitti mun mieleen. No sitten jos on tämmöisessä taistelet mielentilassa, niin tietenkin sen vastakohta on, että antaudu. Siellä on taas hengityshetki, voi silitellä itseensä, voi ajatella, että mä luovutan nyt. Että tämä on semmoinen vähän niin kuin vaikuttamisen kehä, että mä en tälle asialle voi mitään, mä luovutan tämän nyt. Tyynneysrukous on luovuttamista mitä parhaimmillaan. Ja ihmisyyden ajatus siitä, että me ollaan kaikki ihmisiä, muillekin tapahtuu tämmöistä. Ja tavallaan semmoinen mentalisaatio, että jos mä oon ärsyntynyt toiseen ihmiseen, niin voinko mä ajatella, että silläkin on joku syy olla sellainen kuin se on. Ja aikuisen rooli tarkoittaa sitä, että mä voin ottaa sen mun sisäisen lapsen syliin ja sanoa sille omalla niemellä, joka on tutkitusti tehokkaampaa, mä voin sanoa, että voi Pia, nyt sä oot kyllä niin levoton, että nyt kannattaa hengitellä. Tämäkin on ihan tutkittu juttu, että omalla nimellään kutsuu itseään ja pitää sylissään. No, jos on jähmeyttä, niin sitten kannattaa liikkua. Sitten ei silitellä, vaan taputella ja puristellaan. Voi kävellä, voi tanssia, vahvoja aistiärsykkeitä, hernemaisipaprikapussi kaulasta sisään tai mynttonpastilli suuhun tai jotakin tämmöistä. Voimamotto, tai jos on joku biisi, joku niin kuin tosi rankka heavy-biisi, niin pistää sen soimaan ja se laulaa mukana sitä, mikä on ehkä oma voimamotto. Ympäristön havainnointi on myös hirvittävän hyvä, koska silloin siirrytään pois pään sisältä niin kuin ulkoympäristöön ja nähdään, että katson kuinka paljon täällä on punaisia esineitä, täällä on valkoinen katto ja vaalea lattia ja näin poispäin. Ja sitten tässä sulautumisen vastakohtana on jämäköityminen. Eli tämä kuulostaa hassulta, mutta se on ihan totta, että jos on tässä sulautumisen tilassa, niin usein unohtaa sen, että minulla on ihan samat oikeudet täällä kuin muillakin. Netistä löytyy sellainen, onko se oman elämän oikeudet, missä on pitkä lista, mihin minulla on oikeus. Ja se on hassua, kun sitä lukee, niin ei niin kuin ole tajunnut, että mullakin on oikeus siihen, mihin kaikilla muilla on oikeus. Sitten ne omat arvot, rajaharjoitukset ja taas voimamotto, mikä voi viedä eteenpäin. Ja sitten kehollisesti mennään jonnekin harjoittelemaan itsepuolustusta. Sekin voi olla äärimmäisen toimivaa.
No sitten itsemyötätunto. Tästä haluan sanoa, että itsemyötätunnossa on 3 peruspilaria. Ensimmäinen on tietoinen läsnäolo. Toinen on ihmisyys. Ja 3. on lempeä itse, mutta siihen lempeään liittyy myös se jämäkkä puoli. Eli jos me mietitään sitä, mistä lähdettiin liikkeelle, että minne se mun oma mielenrauha katoo, niin siinä niin tämä tietoinen läsnäolo on äärimmäisen tärkeää. Että kun mulla on semmoinen olo, että missä mun mielenrauhani on, niin mun kannattaa pistää jalat maata vasten ja ajatella, että tässä mä oon. Mä oon tässä nyt ja mä hengitän. Mun nimi on Pia ja täällä on vinokatto ja ulkona näkyy lunta ja näin poispäin. Että mä kiinnityn siihen läsnäolon tilaan. Se auttaa aina siihen, että mielenrauha pysähtyy, mielenrauha niin kuin palautuu, että se mylläys pysähtyy, kun mä valitsen sen, mihin mä keskityn. No sitten, miksi elämä on niin vaikea sietää ilman herkkuja? Niin tämä niin kuin ajattelen, että tämä kuuluisi tänne ihmisyyden osioon. Niin kuin Suvi puhuu ja kokemusasiantuntija puhuu, että vertaistuki on ihan vailla vertaa, ehdottomasti. Uusimmassa psykiatriakirjassa, missä on kaikki nämä häiriöt ja muut psykiatriset sairaudet lueteltu ja riippuvuudet ja muut, niin siis lähes joka kohdassa puhutaan, että vertaistuki toimii hyvin. Eli sinne kannattaa mennä. Mä luulen, että vaikka ei olisi mitään riippuvuutta, minkään näköistä, niin on kokemus vertaistuesta. Että on joku semmoinen juttu, mikä painaa itseä. Ja sitten kun sen kertoo toiselle, niin tulee ihan semmoinen, että ihanaa, mä en ole yksin tämän kanssa. Ja pakko sanoa tässä kohtaa, että mulla on erikoinen lääkäri, jonka kanssa keskustelin selkäkivuista, niin se lääkäri sanoi, että voi Pia, mä tiedän, kun mullakin on ollut selkäkipeä, niin musta tuntuu, että mä heti jo vähän paranin siinä, kun se oli niin lempeä ja mä sain siltä vertaistukea. No sitten on tähän ajatukseen, että mitä minussa on vikana, kun retkahtelee, niin silloin me tarvitaan sitä lempeätä itsemyötätuntoa. Sitä kiltteyttä itseä kohtaan, sitä sisäistä itsemyötätuntoa, joka pystyy lohduttamaan, rauhoittamaan ja validoimaan. Eli minä pystyn lohduttamaan, kun mä olen itsemyötätunnon tilassa, mä pystyn lohduttamaan, rauhoittamaan itseäni ja validoida sen, sanoa itselleni, että Pia, sä oot ihan hirveän surullinen nyt, tai nyt sä oot tosi vihainen, lempeästi, tai että nyt sä retkahdit, mutta tiedätkö sä mitä? Tämä polku on tosi mutkainen, mutta suunnan kun pidät hyvänä, niin sä pärjäät. Ja sitten on tämä jämäkkä, kun ajatellaan, että miksi nämä päätökset ei pidä. Mä oikeastaan kytkisin sen myös tuohon vertaistukeen, koska mä ajattelen siihen, että sitoutuminen on tärkeämpää kuin suorittaminen. Että tämä jämäkkä itsemyötätunto suojaa mua, se mahdollistaa, se potkii mua persuksille, että mene sinne vertaistukeen, kun sä tiedät, että sä oot saanut sieltä hyvän kokemuksen. Niin näitä molempia puolia tarvitaan. Ja sitten kun tulee näitä kysymyksiä, että miksi mun päätökset ei pidä, niin silloin pitää ottaa tämä jämäkkä itsemyötätunto käyttöön. Jees. Kiitokset, kun kuuntelitte, ja täällä on sitten lähteet. Just pysyin aikataulussa, että tosiaan. Ja jos tulee jotain kysymyksiä, niin mielellään kuulen kysymyksiä, kommentteja, palautetta ja kaikkea mahdollista. Iso kiitos, Pia. Mä jotenkin mietin, että tuossa tuli vähän niin kuin vastausta siihen Anunkin kysymykseen aikaisempaan siitä, että jos niin kuin retkahtelee tai on jonkun tietyn ruoka-aineen kanssa, niin siellähän se tuli, että se on just tässä, niin kuin, jos tuohon Suvin esitykseen vielä vähän niin kuin viittaan niin tavallaan, kun tässä ruokariippuvuudessa, niin se on niin kuin sillä tavalla erilainen kuin vaikka päihderiippuvuus, että sä olet niin usein siellä harmaalla alueella ja niin usein tulee sellaisia niin kuin virheaskeleita ja se on ryhmissä nousee tosi usein, että ne pelottaa. Siis että pelkään, että mitä jos retkahdan, niin mitä sitten. Niin tässä oli todella tosi hyviä pointteja siihen, että millä tavalla, miten sit suhtautua itseään, miten päästä niistä yli. Mutta täällä oli yksi kysymys. Yksi kysymys sulle. Ja mä yritin painaa mielestä, sulla ei ollut noita slaidinumeroita, mutta tässä oli, että johtuuko nuo ranskalaisilla viivoilla laitetut käytöstavat aina traumasta? Tai anteeksi, tässä oli korjaus ranskalaisilla palloilla. Ja tämä oli sen slaidin kohdalla, missä oli nämä pakene, taistele, sulaudu ja jähmety.
Siis mä ajattelen, siis jossain puhutaan, että sulle 8% ihmisistä on jollain tasolla traumatisoituneita, vaikkei sitä niin kuin tiedäkään. Mutta mä niin kuin ajattelen, että näähän on myös tapa niin kuin reagoida. Tämä on mun tulkinta, mä en nyt perusta tätä mihinkään tutkimukseen, että jos on huono olla, niin jollain tavallahan me reagoidaan siihen. Että en mä nyt usko, että on hirveästi ihmisiä, jotka heti on niin kuin, että no niin, keskustellaan, minä hetken hengittelen ja sitten otetaan asia uudestaan puheeksi. Et mä luulen, että toi koskee kaikkia, mutta erityisesti niitä, joilla on niin kuin traumataustaa. Ja niin kuin mä sanoin, niin riippuvuudet voi myös traumatisoida, vaikka ei siellä olisi mitään välttämättä suurta. Mutta näihin vaikuttaa tietenkin ihmisen temperamentti ja persoonallisuus ja luonteenpiirteet ja kaikki. Et tämän verran osaan vastata, mutta tämä oli ihan tällaista, mitä ajattelen, mitä en ole tutkinut. Kiitos Pia. Riikka, oliko meillä sitä palautelomaketta? Joo, mä laitan sen tänne chattiin linkin siihen. Joo, kiitos. Niin mielellään, jos se on ihan lyhyt ja vaan muutama kysymys, niin jos ystävällisesti voit täyttää palautelomakkeen, niin sitten olisi meille iso apu. Ja nyt on vielä 3 minuuttia aikaa, eli nyt jos vielä oli joku kysymys Pialle, niin nyt on siihen mahdollisuus. Okei, tämä on ehkä tuolle Suville suunnattu kysymys. Itselleni ruokariippuvuudet ovat vähän etäisempi käsite. Katsotaanko, että esim. Bulimia on ruokariippuvuus? No ei tässä, lyhyt vastaus on, että ei, mutta vastaan myös, että kyllähän esimerkiksi meidän ryhmissä vaikka niin on henkilöitä, kenellä on bulimiataustaa, että siellä voi, tai joku muu syömishäiriö todettuna, ja sitten voi olla, otetaan vaikka se esimerkiksi se bulimia, että on jäänyt se oksentelu tai mikä se nyt onkaan se kompensointikeino, pakoomainen liikunta tai mikä, mutta sitten on kuitenkin jäänyt tämmöistä pakoomasta syömistä, että se on vaan vähän muuttanut sitä muotoaan. Ja kyllähän sitten, no yleisesti bulimiassa, niin kyllähän siinä on hyvin samankaltaisuutta kuin riippuvuuksissa ylipäätään, että on sitä pakonomaisuutta ja seuraa niitä negatiivisia seurauksia. Mutta tässä, missä me nyt ollaan puhumassa tänään ruokariippuvuudesta, niin ei ole yhtä kuin bulimia. Vastasinko? Voit Sannakin täydentää, jos tulee jotain lisättävää mieleen. Ei, toi oli tyhjentävä vastaus. Että ajattelen sitä eroa niin kuin ruokariippuvuuden ja syömishäiriöiden välillä, että se on ehkä niin kuin vähän erilainen tulokulma siihen niin kuin syömisen haasteisiin, ja sitten toisia auttaa toisenlainen näkökulma ja toisia toisenlainen, mutta toisaalta meidänkin ryhmissä on ihmisiä, jotka käy esimerkiksi yliryhmissä ja toisinpäin, että on myös sellaisia, jotka sit hyötyy molemmista, että on vähän erilainen, mutta ei myöskään sulje toisiaan pois. Eli onko ruokariippuvuus tietyllä tavalla yleisemmällä tasolla? No en nyt tiedä bulimian, en ole niitä hetkeen tutkinut, että minkälaisista prosenteista puhutaan sitten bulimian kohdalla, vaikka että kuinka moni sairastaa bulimia, niin en osaa sanoa, mutta onko sulla, Sanna, tai jollakin muulla siellä kuulijoissa nyt tähän? Mä ajattelen, ehkä tarkoitetaanko tällä nyt ehkä enemmän sitä, että jompikumpi olisi jommankumman yläkäsite. En tarkoita, niin just näin, että kumpi on niin kuin, en tarkoita mikä on yleisempää, vaan että tämä on niin sanottu yleiskäsite ruokaan suhtautumiseen. No ei, tuossa me puhutaan, niin kuin jos mä puhun meidän hankkeen toiminnasta, niin me puhutaan hallitsemattomasta syömisestä tämmöisenä yläkäsitteenä, jonka alla on eri lailla ilmenevä hallitsematon syöminen, vaikkapa että on ahmintahäiriö todettu. Ja se käy meidän ryhmässä, koska kokee kärsivänsä hallitsemattomasta syömisestä. Ja sitten meidänkin toiminnassa osa tai monet tunnistaa tätä ruokaan ja syömiseen kohdistuvaa riippuvuutta. Se hallitsematon syöminen on tässä meidän toiminnassa se kattokäsite niin sanotusti. Ja sitten jos ajattelee bulimiaa, niin mä laittaisin sen kattokäsitteeksi syömishäiriöt. Niin, onko teillä kyllä uusia ryhmiä 2024 alkamassa? Vilma,
me toivotaan sitä koko sydämestämme, että huomenna ratkeaa. Et meillä on tosiaan, me ollaan 10 vuotta tätä työtä tehty ja nyt sitten ollaan haettu tämmöistä kohdennettua avustusta ja siitä saadaan sitten tieto nyt joulukuun alussa, toivottavasti huomenna. Kiitos Katja. Katja oli laittanut tuonne blogiin, eli aiheesta löytyy lisätietoa www.ähky.fi ja toimiva.fi-sivulta löytyy linkit näihin meidän hankkeisiin ja sieltä löytyy lisätietoa. Ja katson kelloa, olemme minuutilla ylittäneet ajan. Kannustan vielä, että jos teillä on mitään mahdollisuutta käydä ihan nopeasti antamassa pieni palaute, niin se olisi tosi arvostamme sitä paljon, koska nämä on kuitenkin meille se palaute on tosi arvokasta ja vaikuttaa just näihin rahoituksiinkin ja meidän toiminnan kehittämiseen, että me luetaan niitä todella ahkerasti. Todella paljon kiitoksia puhujille, kokemuspuhujalle myöskin, vaikka hän ei nyt tässä ole paikalla. Kiitos meidän koko tiimille, jotka on mahdollistanut tämän ja sitten iso kiitos teille, jotka olette siellä ollut kuuntelemassa. Joo, kiitos kaikille osallistumisesta. Kiitos ja Kiitos munkin puolesta kaikille. olemme kuulolla ja seuratkaa meidän somea, me infotaan sit sinne, että miten käy rahoitusten kanssa. Hyvää joulun aikaa kaikille. Hyvää joulun odotusta. Moi moi. Moikka!